Vuonna 2012 Chuck Norris on joutunut työttömäksi, koska sodat ovat loppuneet maailmasta. Rauhanneuvottelun Chuck Norrisiksi kutsuttu Pekka Haavisto on valittu Suomen presidentiksi ja hän on sovitellut rauhan koko maailmaa. Ihmisten ja sukupuolten tasa-arvosta on suomalainen vahvuus myös maailmalla. Se on yksi vientituotteemme. Maailman kommunikaatio. Tätä Chuck Norris ei voi hyväksyä. Asialle on tehtävä jotain. Liity yhdessä Chuckin kanssa taisteluun Haavistoa vastaan. Rauha ei saa voittaa.